Jes, no niin, morjens taas kaikille. Se olis MK täällä. Kuten otsikossa huomaattekin, niin jälleen uutta tämmöstä vähän epätavallisempaa Sonic-peliä, eli Sonic.exe-peliä. Tän nimihin hän on Sonic 2.exe. Tää on oikeastaan kaksiosainen. Ja siihen lukeutuu siis Sonic 2.exe ja Sunshine.exe. Jos joku nyt haluaa kokeilla tätä kaksiosaista exe-peliä, on mä sanonut paljon sanaa exe heti alkuun, niin se linkki löytyy tuosta kuvauksesta luonnollisesti. Miksi mä sit pelaan tätä? No, eräs nimeltä mainitsematon käyttäjä ehdotti tätä mulle, ja mulla nyt tuli vaan semmonen fiilis, että why the fuck not, että välillä tämmösiä sairaan nopeita pelivideoitakin voi huvikseen tehdä. Ainakin uskoisin, että tämä ei ole kovinkaan pitkä. En tiedä tästä tosi paljon, mutta sen verran ainakin tiedän, että tämä intro, tämä video, minkä tässä näette, on sama intro kuin mitä me nähdään tässä ihan alussa. Sen tiedän siitä, että vähän piti kuitenkin testailla ennen kuin aloitan kuvaamaan, että miten tämä toimii, koska XC-pelit nyt on vähän kyseenalaisia välillä ollut ainakin mun kohdalla ja... Ja ei siinä sen kummempaa oikeastaan, että sen enempää en tästä tiiä. Silver Sonic päihitettiin, mutta Sonic the Hedgehog failasi kaosemeraldien keräämisessä pelastaakseen ystävänsä Tailsin. Sehän alkoi sitten tosi hyvin. Robotnik sitten päätti täydentää hänen osuutensa diilistä. Ai, että tässä ihan diilailla mitä? Hän keräsi kaikki emeraldit itsekseen ja... latasi hänen aseensa päätyyn South Islandilla tai Etelä-saarella. Mä en ole varmaan luisut oikein. Diili Robotnikin ja Sonicin välillä olisi Sonic saisi kaikki emeraldit. Robotnikille hän jotain, toi meni niin nopeasti. Ja onks nää tekstit niinku laitettu Movie Makerilla tai jotain, siltä vähän näyttää. Mutta niin, jos Sonic ei tehnyt sitä, niin Robotnik pitäisi Tailsin ja tappaisi hänet. Well, oh shit. Jotenkin vain näen sen niin tulevan, koska... mitä muuta vaihtoehtoa näissä peleissä on kuin, että porukkaa kuolee. Ilman toivoa tai motivaatiota Sonic vain luovutti ja juoksi pois kuten pelkuri. Okei, eli Tails kuolee. Ellei ole jo kuollut. Joo. Mutta on oikeastaan aika paljon erilaisia Sonic.exe-pelejä, jos mä oon käsittänyt oikein. Hetkinen. The Doomsday is coming, there's no escape. No, tuomion päivä on tulossa. Ei ole pakoreittiä nyt. Joten Sonic vain juoksee koko päivän jonnekin, kuten pelkuri. Mahtavaa, Sonic. Ihailen helvetisti sinua. Niin, mut siis on erilaisia Sonic.exe-päivityksiä. Jotkut niistä, mitä on kattonut esimerkiksi Some Ordinary Gamers, sitä vaikuttaa aika mielenkiintoisilta. Ne kuitenkin on aika samanlaisia. Mutta jos tiedätte jonkun tietyn Sonic.exe-päivityksen, joka vaikuttaa mielestäni todella mielenkiintoiselta, niin kommentoikaa ihmeessä siitä, että on aina omalla tavalla aika mielenkiintoisia, vaikka eivät välttämättä laadultaan ole mitään parhaimpia pelejä, mutta on tämmöisiä lyhyitä pelikokemuksia nimenomaan. Tässä ei vissiin nyt tapahdu mitään muuta kuin, että Sonic juoksee pelkurimaisesti jonnekin helvettiin. En ole oikeastaan vieläkään saanut selville, että minne hän on juoksemassa, mutta and you? Mitä and you? Onks mäkin ollut mukana tämän pelin tekemisessä? Käsittääkseni jotain kreditsejä oli siinä. Tuikit, tuikit tähtönen, kukas sieltä tuikkii? Sähän on sinertävä Tails, joka on kuristunut kuoliaaksi. Mutta, onko se loppu? Ei kai. Ei ole loppuja, on vain uusia alkuja. Painetaan vaan enteriä. Last chance, act one. Pelottavaa heti tää... sama musiikki, mikä soi Sonic.exe:ssä. Mistä mä hyppään? Space. Zeta. X. X:stä hypätään. Eli nuolinäppäimistä liikutaan ja... X:stä sitten hypätään. Ei kai mun muuta tarvitse tietää alkuun, kai. Ja mä en tiedä, mitä tän... tai näiden rinkuloiden kerääminen hyödyttää, mutta kerätään ne kuitenkin, koska boss... Koska mä tipun heti alas ja hetki, mitä vittua? Okei, mä en kuollut. Mahtavaa. Se olisikin ollut niin noloa. Kerätään vaan kaikki rinkulat, mikäli se on vielä mahdollista. Mä en tonne ylös taida enää päästä. Enhän. Well, just fuck that. Ja mitäkään nyt siis Sonicille tapahtui tarkalleen? Oh shit, mitä täällä tapahtuu? Oh, mä tapoin Tailsin. Okei.
Happy Mask Salesman, mitä sinä teet täällä? Dawn of a New Day! Kiva ankee Majora's Maskikin tähän. Mä olin just toteamassa, että pikkuhiljaa mä alan tekee Ben Drownedista rebootin. Ihan oikeasti. Ja nyt sit tulee tommosta. What the fuck? Ja täällä Sonic on. Juokse vaan pelkurimaisesti, minne ikinä oletkaan menossa. Ja nyt taakaa muistuttaa ihan Sonic.exe-peliä. Täällä on kuolleita lintuja. Sanotaan vaikka ainakin, että Zelda-standardeilla tuo on lintu. Ainakin näin Twilight Princess-standardeilla. Vähän ylipäätänsäkin Zelda-standardeilla, koska Zeldassa on paljon outoja hahmoja. Kuten suurin osa teistä varmaan tietääkin, ja ihan hirveästi porukkaa kuollut. Teille mitä helvettiä? Mikä meidän vesikauhu sulla on iskenyt? Ei signaalia. Oh shit, pelottava Nova taas tulee tuohon. Mun mielestä se Nova oli paljon pelottavampi kuin tuo, mikä ihan alussa kuului siis. No voi ei, nyt tulee tää 666 ja punainen tausta ja ai että kun mua pelottaa, mä en pysty jatkaa tätä enää. Fuck this! Joo. Lukihan siinä Sunshine. Eli kyllä auringon pitäisi jossain paistaa, eikö? Paitsi että tää on nimenomaan semmonen paikka, missä aurinko ei paista. Hienoa, mä sylin näytöllä kaikkea kiinnosti. Ollaan näköjään siis jonkinlaisessa staattisessa lumimyrskyssä, tai sitten muuten vaan todella paskasessa räntäsateessa juoksemassa. Kuka siellä nyt huutelee? Kaipaatko minua, kaunis nainen, joka siellä huuteli? Koska äänesi perusteella olet jumalatar, joka sai juuri jotakin hyvin paksua ja terävää perseeseensä. Enpäs taida jatkaa tuolla. Mut niin, on siis Ben Drowned ja helvetin ääniä noja. Kuuluuko ne koneesta vai jostain? Kai ne koneesta kuuluu, kai. Muuten pitäisi oikeasti pelottaa. Mut niin, rebootia on tekemässä pikkuhiljaa, mut ennen sitä niin Ocarina of Time tallennus ihan samaa pisteeseen kuin mihin jäätiin. Tänä aamuna pelasin lisää sitä. Tällä viikolla yritän päästä siihen pisteeseen, että päästään jatkamaan läpi pelulta. En lupaa mitään, koska mulla on muutenkin vähän asioita hoidettavana. Ne toki on semmosia asioita, että ne saa hoidettua aika nopeasti riippuen tilanteesta. Tänne yksityiskohtiin. Vähän paperitöitä sun muita. Mutta ei siinä mitään, että eiköhän hommia saada hoidettua. Okei. Onks tää joku jumpscare sit? Olevinaan. Tää on aika paskin jumpscare, minkä mä oon ikinä nähnyt. Jos tää on olevinaan jumpscare ihan oikeasti. What? Ja vissiin. There is no sunshine. No mä huomasin saman asian. That was the worst jumpscare ever. Miten noin huonoa... Huhhuh. 0/5. Peli on ohi. Ei varmasti ole. Mutta se ei tarkoita, että tämä on loppu. Dyhtolleen haksmaisesti kirjoitettuna for round 2, Markus. Enkä mä oonhan valmis. Noniin, siinä oli tää eka osa. Ja toinen osa on sitten tämä sunshine.exe. Mä en oo koskenutkaan tähän. Toivon mukaan ei tuu mitään erroreita tai näin. Ei kai pitäisi tulla. Tässäkin on joku intro, mutta sekin varmaan sit liittyy. Liittyy tähän, mä katon eka mitä tässä lukee, ihan vaan varmuuden vuoksi. Please extract your desktop, blah blah blah. Okei. Okay. Juu, ei ole samassa kansiossa kuin Sonic 2.exe, ja eiköhän tää toimi. Sunshine.exe, katsotaan mihin tämä niin kauhea sekamelska itsekään Sonicin pelkuruudesta johtuen johtaa. Mä en tiedä oliks tossa lauseessa, jos se kunnon lause oli mitään järkeä, mutta katsotaan. Tässä tapahtuu, kun verimittari täyttyy ja pian naamalle pärähtää musta tausta. Onpas taas niin ylläri, että mustana näkyy. Sonic juo kahvinsa mustana, hetkinen. Dr. Robotnik's diary. Okei. Okay. Sonic ei tuonut minulle emeraldia. Mikä häpeä. Näyttää siltä, että mun pitää etsiä niitä yksin. Niin perseestä! Ja Song of Feeling. 10/5. Niin surullista. Kun menin hakemaan emeraldeja, niin mä löysin jotain mielenkiintoista
peilin. Kun katsoin sitä, niin löysin jotakin helvetin rumaa siitä. Joten sinun täytyy olla ilkeä Dr. Ivo Robotnik, josta kuulin. Olet todella hyvä tiedemies, mutta teksti menee liian nopeasti. Se on totta. Peski, Little, Hedge, Hogdat, Alves, Runsmapla, joo, Sonic pilaa kaiken. Tiedän, Sonic, onkohan, joo, kyllä, mistä tiesit, sen vastasin. Hän siis puhui itselleen peilissä, selvä, kai. Katson aina sinua, tiedän potentiaalisi. Miksi emme tee diiliä, hän kysyi. Minkälaista diiliä, monta grammaa, eikö siis mitä? Voin tulla maailmaasi ja tappaa hänet. Kun tapan hänet, hän ei kuole. Hän näyttää kuolleelta, mutta hän ei kuole. Okei, logiikka. Antaako se päästä sinun maailmaasi? And a live host body, don't worry, the host won't actually die. Okei, eli eri ruumis. Mä en ehdi lukea noita tekstejä valitettavasti, menee liian nopeasti. Käytit Tailsia host body, no ooo. Eli se ei ole oikea Tails. Ja valitan tästä röhkimisestä, mutta mulla on niin helvetin kauan nyt ollut tätä flussaa, vaikka sähkylääkkeitä ja Otriviniakin on käyttänyt ja kaikkea. Niin, tämä on kauheaa. Monsteri on irti ja mikään ei toimi ja hitto kun näitä dialogeja ei lukea samallakin kuin jauhaa paskaa. Okei, siinä oli päiväkirja. Siinä oli helvetin nopea läpikäynti siitä, että Tails ei ole oma itsensä ja Robotnik ei ole ihan kunnossa ja näin. Lavender Town, yllättääpäs nyt tämä taas niin hitosti. Ei ainakaan kliseitä puutu, ei. What the hell? How did I survive that fall? Koska olet Boss Tails. Oh, unohdin, että en voi kuolla. Tuo creepy kuollut ruumis tekee minut hermostuneeksi. Mietin, missä Sonic on. Kyllä se kenet tahansa tekisi hermostuneeksi. Mä unohdin, mistä hypätään. Ani X-tähän se oli. Kenet tahansa tekisi hermostuneeksi teille, älä huolehdi. Okei, nyt vähän tasapainottelua. Ei voi olla niin vaikeeta ainakaan. Pakko lisätä ääniefektejä, koska niitähän ei muutenkaan jo ole, paitsi että onhan niitä. Tien päässä on... Ah, tää on tää peili, mistä puhuttiin Robotnikin päiväkirjassa. Mitäs rumaa täältä paljastuu? Onks mennyt tarpeettomaan ilkeä? Nää. Sonic on varmasti tien päässä, mutta... Olen iloinen, että olet täällä. Meidän pitäisi pelata vähän sen, ja leikkiä vähän sen, eikös näin, kaveri? Kannatan ehdotusta! Leikkiminen on kivaa! Etenkin creepien demonien kanssa, jotka valtaavat toisen ruumiin ja ovat siinä hostina. Kyllä kannatan. Ja mikähän meidän naama tuossa näkyy? Se näyttää niin tutulta. Ihan kuin aamulla kattoisi itseäni peilistä. Taas näitä rinkuloita. Siis nähän on ihan turhia. Mihin vittuun? Oliko toi nyt joku jumpscare taas? Mä en voi olla nauramatta näille jumpscareille. No okei, tää on vaan EXE-peli. Ei mitään kauhean hyvää voi odottaakaan. Niin huvittavaa vaan. Eli ainakaan peli ei alkanut alusta. Vaan pelästyimme! Kuoliaksa, kyllä mun pitää olla varovaisemmin nyt. Lennä Tails, lennä! Mutta älä lennä tuomioosi. Ainakaan vielä. Ihan varmasti sinäkin tulet vielä kuolemaan, mutta... Välttyäksemme sadalta eri jumpscareiltä! Mikä ihmeen mutka tässä on, joka estää mua menemästä kunnon ylöspäin? Nenää kutittaa, tästä tulee haastavampaa. Tekosyitä. .exe, mutta ei se mitään. Varovaisesti täytyy nyt mennä. En halua enää kohdata tuota rumaa jumpscarea, joka on myöskin yksi kauheimmista jumpscareista, mitä koskaan nähnyt. Ja siis kauhea tiedettä. Kyllä varmaan millä vitun tavalla. Ei voi... olla totta. Oh god. Pääshän tosta ihan normihypyllä. Hitto, mä kuulin monta kertaa tossa, kun mä luulin, että siellä tarvii joku pidemmän hypy. Nyt ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Mä en halua enää kertaakaan kuolla. Ette vittu tiedä, kuinka monta kertaa mä äsken kuolin. Okei, ehkä jotain 10, mut... Tuntuu jopa enemmältäkin.
alkoi vähän viituttaa. Sonic, kulta. Siellä kärsit narvastas. Tails. Sonic. Varo, tämä on ansa. It's a trap! Totta kai. Onneksi tossa Slender sound efekti. Rohkeutesi oli ainoa asia, joka piti sinua elossa. Itse asiassa et voi kuolla. Mutta se ei tarkoita, että en voi tappaa What? What? Mitä? Okei. Mitä ihmettä? Itse asiassa et voi kuolla, mutta se ei tarkoita, että en voi tappaa sinua. On taas logiikka kohdallaan. Seriously, mitä ihmettä? Mut. Mun olisi varmaan pitänyt vaan mennä suoraan tosta kohtaa eteenpäin. Näin vähän minusta tuntuu, että peli ei ihan tuohon vielä päättynyt, joten pelaan itteni samaan kohtaan ja nähdään silloin taas. Ja nyt tässä tapahtui jokin ihan ihmeellinen glitchi. Kuten huomaatte. Pääsenkö mä näin sitten koko tason läpi? Toivon mukaan. Sitten ei tarvitsisi kuolla enää kertaakaan. Tiiliseinää. Voitko pelastaa minut? Mulla ei ole harmaintakaan aavistusta, mitä tässä tapahtuu. Okei, näköjään. Eiköhän mä joudu koko peliä aloittaa alusta. Varmaan joudun. Ja nyt viimeinkin takaisin täällä. Nyt pitää vissiin olla nopea. Nyt taas tota niin mahtavaa logiikkaa. Et voi kuolla, mutta voin silti tappaa sinut. Koska totta kai. Nyt pitää vaan, oi shit. Tää tulee esteitäkin tielle. Minun pitää juosta isoa missingnoa pakoon. Koska luulen, että tuo iso musta staattinen myrsky tuossa on missingno jossain muodossa. Mikäli tiedätte, mikä missingno on. Tästäkin pitäisi kyllä tehdä video jossain kohtaa. Ois taas lisää Pokemon-aihetta. Kyllä Pokemonista vaan saa niin paljon. Saa niin paljon niinku creepyihinkin videoihin aihetta. Ja kaikkeen muuhunkin. Sitä mä oon just miettinyt spessun kohdalla. Tän 20 tuonnen tilaa spessun kohdalla, että olisiko aihe taas Pokemonia, mutta itse asiassa taitaa ollakin ihan toinen aihe. Sen takia se onkin vähän tässä. En nyt voi sanoa, että viivästynyt, mutta mä oon miettinyt kunnolla nyt tätä aihetta, että mikä se olisi tolle 20K-spessulle. No, ylipäätänsä ihan järkyttävän isot kiitokset siitä siis. Vielä enemmän kiitän siinä itse spessussa, mutta luuletko, että se on ohi, Markus? No en luule. Ajattele taas. Tämä on minun pelini, minun sääntöni. Et koe enää auringonvaloa ennen kuin sanon niin. No mitä, jos mä vaan poistun koneelta, niin kyllä mä varmaan sitten olen sinun jumalasi. School Kid. Ja se loppui sitten varmaan siihen. Tuo oli oikeasti School Kid. Te ei ole siinä ruumiissa kai. Joo. Mutta, siinä taisi olla nämä kaksiosainen EXE-pelisarja. Oli aika perus .exe-pelisettiä, mutta aika kiva tämmöistäkin kokea välillä. Toivon mukaan piditte videosta, ja eipä sitten muuta kuin, että näkyillään tulevissa videoissa jälleen kerran. Se olisi morjes.